Tervetuloa kaikki bonsai-harrastajat Mistal Bonsain kotiin. Tänään käymme läpi perusasiat sisäbonsain hoidosta. Edessänne on ficus metsä ja kaunis ficus bonsai. Muistakaa, että trooppiset kasvit tarvitsevat tasaista kosteutta ja lämpöä kasvaakseen hyvin. Nuo ovat trooppisia lajeja, joita kutsutaan sisäbonsaiksi. Ne tarvitsevat lämpöä ja kosteutta, joten viihtyvät hyvin sisätiloissa, kuten kotona. Minne lähelle isoa kirkasta ikkunaa. Vältä uunin, television ja ilmastointilaitteen läheisyyttä, sillä ne ovat haitallisia bonsaille ja voivat helposti vahingoittaa niitä. Kodin kosteus ja lämpötila pysyvät vakiona, mikä on erinomaista bonsaillesi. Nyt siirrytään kastelutekniikkaan, joka on todella keskeistä bonsain terveydelle. Käytä mielellään sadevettä, sillä se on luonnollisempaa ja ravinteikasta, mutta jos se ei ole mahdollista, tavallinen hanavesi käy myös hyvin. On tärkeää antaa veden seistä esimerkiksi kannussa 48 tuntia ennen kastelua, jotta kloori haihtuu ja vesi tasaantuu. Näin bonsai saa parhaan mahdollisen hoidon ja pysyy kauniina pitkään. Laita sormesi varovasti multaan kastelukannussa ja muista tarkistaa, onko multa vielä kosteaa vai jo kuivunut kokonaan. Se on tärkeä askel bonsain hoidossa, jotta tiedät, milloin on oikea aika kastella. Työnnä varovasti sormi multaan. Tunnet heti, onko se kostea vai kuiva. Tämä multa on sopivan kostea, joten kastelu ei ole nyt tarpeen. Tarkistetaan tämä. Sormi on nyt kuiva, eli on juuri oikea aika kastella bonsaita huolellisesti. Ota kastelukannu käteesi ja aloita lempeästi kastelu juuri sille bonsaillesi. Kastele koko pinta tai multa kunnolla. Milloin lopetat kastelun? No, se on helppoa, kun vesi alkaa valua alasuintiaukoista reilusti. Silloin tiedät, että multa on täysin kostunut. Näin bonsai pysyy aina terveenä ja voi hyvin pitkään, kun kastelu on tehty oikein. Meillä Mesoal Bonsai-puutarhalla on kärsivällisyyttä bonsaiden kanssa ja puillamme on sielu. Hei!